No niin, terve, täällä taas ollaan kärsimyksen parissa. Dark Souls olisi aiheena. Pistetään tässä kamera vähän paremmin. Ja tosiaan tämä ei välttämättä tule nyt YouTubeen, niin vaan Fasessa ja Twitchissä. Mä oon saatu 120 euroa muuten kerättyä tuohon Project Hopeen Ukraina hyväksi, että se on aika hyvä juttu. Mutta jotta pääsisimme jatkoon, niin tänään olisi tarkoitus käydä kellarissa taas uudestaan. Maanantaina, ei tiistaina muuten todennäköisesti pystyn pelaamaan. Ja What Remains of Edith Finch olisi vuorossa. Ei kovinkaan pitkä, mutta tarinavetoinen peli. Katsotaan sitten, minkälainen siitä tulee. Varmasti ihan mielenkiintoinen. Ja saatiin kuuma vinkki, että pitäisi täällä näin niin kuin itse asiassa kerätä sieluja ja ostaa yksi esine tuollaiselta sepältä. Sepältä tosiaan, niin siitä sitten pääsisi eteenpäin tuonne kellaripuutarhaan. Siellä oli se suljettu ovi. Et se ei ole sen ongelmallisempi tosiaan niinku juurikin tuo seppä, mikä takoo tuolla. Täytyy soundchecki tehdä. Joo, kyllä kuuluu. Tässä on kans tää, että mä tai jostain syystä nyt unohdellut mun tätä mikkiä. Niin. Mä täytyy nyt niinku aina ennen lähetystä asentaa mikki uudestaan OBS. Ja se vähän niinku harmittaa, kun tää on näin epävarma. Tää lähetyssofta. No niin, tänne piti mennä. Täällä pitäisi olla ihan tarpeeksi tapettavaa. Näistä nyt tulee vähän enemmän. No. Pitäisikö mennä jonnekin muualle grindaamaan? Mä menen jonnekin muualle, täällä tulee tosi nihkeästi näitä näin sieluja. Mikähän olisi hyvä paikka, joku isompi tasoinen varmaan. Katsotaas nyt vielä kerran, paljon näistä tulee. Aika hintsusti. Niin siinä maalatussa
maailmassa oli ihan hyvin niinku... Pitääköhän, jos sinne teleporttaa, niin... Tai sieltä pääsee pois sitten niinku... Okei, ei pysty varpaamaan. Tänne pystyy varpaamaan, mutta tätä pystyy varpaamaan pois selvä. Täällä taas. No niin, heti rupes tulla. Kattokaa nyt, tuommoisesta perustzombiasta tulee huomattavasti enemmän kuin riitarista tuolla. Sitten nämä möllit oli tässä. No tätä ei ihan oikeesti olla möllejä. Onkin elossa. Ei nyt sählätä. Okei, näistä saa jopa 500. Tulee hyvin hitaasti selkää. Tästä tulee muuten ihan kivasti sieluja, jos tää kaikki tappaa. 20 pitäisi säästää nimittäin. Tuossa en huomannut, pitää ottaa puolustusta ylhäällä. Varomaattomuuttani on ottanut tässä osumaan. Joo, tässä oli vielä näitä näin yksittäisiä. Ei mennyt kovinkaan kaunista, mutta saatiin noin sielut.
tästä toi automaattisesti vihamielinen. Noin. Edelleenkään tapa tuota, jos se ei ole kerran niin kuin vihamielinen, niin... Kaikki muu täällä onkin vihamielistä. Siis sillä niin kuin 95% kaikki kuolleet ja elävät. Täällä nyt näitten kanssa. Ja näitä näköjään irtoo. Tiennoista saattaa olla hyötyä joskus. Ainakin lähtee mukaan. No. Tämmönen kiertoreissu.
epäkuolleeseen seurakuntaan sitten seuraavaksi. No niin, teetkö sinä semmosia niinku kirkkaita avaimia niinku? Crest of Artorias, Crest opens sealed door in the heart of forest. Korjataan kaikki. Kaikki tärkeimmät ainakin. No niin, nyt on se kresti. Nyt lähdetään tuonne alas katsomaan, että minkälainen meininki siellä sitten on. Täällä oli nää puskat. Mikä kaukaa noin muuten lyö? Niin tää pysähtyy yhteen tällä hetkellä, kun mä oon niin kova tasona. No. Noni. Sesame opene. Ihminen, tuossa on toinen ihminen, se näyttää tulevan kohti. Aika äkäne. Jaha, se on velho. Arvas.
Aa, ne tulee känkkäämään mua. Okei, parantaja ensiksi hengiltä. Tää on vähän parjumaan nyt tää tyyppi, jos se joka johtaa mua. Aa, se nyt myrkyttää mut. Ovela tyyppi. Olevinaan ainakin. Loppu hiipää. Se kun känkitään, niin näin voi käydä. Joo, ne sai johdatettua mut tonne metsä. Niin täällä taisi olla se tosi loseri taktiikka, millä sai noita sieluja. Mut et joo. Ehkä siitä myöhemmin. Kunnon bugleri asena tulee varkaalla. Tää kaveri parantaa. Ja nää on vähän ehkä fiksumpia vastustajia kuin nää zombiet. Muuttaa mieltään nopeammin, että mitä ne on tekemässä. Ei vaan saisi antaa känkätä. Tästä sai vähän idean Stelderingiinkin, että voisi olla semmonen vaan iso alue, missä sä meet ja tulee vastustajia, jotka antaa sulle selkää. Tästä pääsee kai johonkin. Vahva ehkä. Ah, tästä pääsee tänne. Tutkitaan toi toinen puoli ensiksi, ennen kuin mennään rotkoon yli. Näistä saa aika hyvin sielujakin näistä kavereista. Partio. Jousimies on toi.
Häpeä ritari. Okei, tuon ei olisi kannattanut ehkä jäädä. Näkymättömiä nää tyypit, tai tommosia niinku utuisia hahmoja. Kaveri on sitä mieltä, että se aseenvaihto oli tossa vaiheessa ihan fiksuteita. Mä nyt ihan hukassa, missä me ollaan. Täällä ei oikein näe kovinkaan pitkä. Mä tulin tuolta. Joo, tuolla on portaat. Tulin tuolta. Ai niin, tää oli niinku magiaa vastaan. Myöskin. Mikä on ihan kiva juttu, mua heiteltiin tossa noin. Sorcerer's Heart. Four Knights of Lord Queen. Mä tänään pitää tota huppua vielä päässäni, koska ensinnäkin rumat kasvot ja B, toi suojaa magialta. Tai niin, ainakin tuo teksti sanoi. En kyllä tiedä, pitäisikö Elderingia kokeilla. Siis siinä on just se, että siinä menee taas ikä ja terveys. Sitä pelatessa. Ja sitten ne sais mielellään pätsätä sen kuntoon ensiksi. Ja tässä oli tää tukki, minkä luona. Täällä liikkuu ja puski. Varmaan pahempia puskia kuin aikaisemmin. On niillä vähän enemmän hipoja. Kuulevinani puskan ääntiä. Puskan kahinaa. Puskia. Puskapileet täällä. Tämä on tämmönen känkkikenttä selkeästi. Se on ihan kiva, kun noi juuttuu kotipaikassaan niin metsässä puihin. Mä olin kyllä painanut ton pohjaan, mutta varmaan stamina tuli lopussa sitten tai jotain. No he rupeaa järsimään sua, jos sä annat siihen mahdollisuuden. Lessee vaan mukaan. Itäläinen panssari. Aha. Ja.
Koitetaan nyt nähdä yksi kerrallaan, niin ei tule tilannetta, että puska, tulee pieni puskakenkki. Tää nyt tulla tarpeeksi seuraavaan tasoon. Niin joo, minkä takia tää paikka on lukittunut? Nostetaan. Mä oon nyt tasaisesti nostanut noita kolmea. Saa pistää chattiin, jos on ideoita, että miten kannattaisi nostaa näitä ominaisuuksia. Tää on Dex-ase kuitenkin, mikä mulla on. Sitten vois kindletä tämän ihan siis vaan sen takia, että tässä tullaan viettämään ehkä hetken aikaa taas. Tykkään ehkä 10 estuksella mennä. Sitten. Kuinka monen tappelun mä joudun, jos mä menen tästä jyrkänteen puolelta? Ei joutunut yhteenkään tappeluun, paitsi tässä on tää sillanvartija. Okei, tää oli joku Conan Barbari selkeesti. Käyty. Mitähän noin on olevina? Enpä muuten tiedä. Tää on sillain niinku... Tää osasto Ikeassa on nyt tämmönen metsäosasto. Ja täällä on jotain niinku... Onks noin sieniä? Onko noin käveleviä sieniä oikeesti? Täällä on käveleviä sieniä. Kärpäsin ja nää pelin kehittäjät on popsin ja sitten on todennäköisesti pistetään vastuksiksi. Eli veitsethän muuten voisi olla ihan varmaan pätevä tapa niin houkutella vastustajia kohti. Tietysti jousikin ja siinä on nyt jonkin verran nuolia vaihteeksi, mutta en ole innostunut siitä toiminnasta. Se taitaa olla toi... Equipmentissä näin jo Throwing Knife. Okei.
että on vihamielinen, koska... Okei, ei ollut moksiskaan tästä. No, että isä tulee paikalle. Tai äiti. Tai en tiedä. Kumpaa ne on. Näistä kyllä hirveästi tuu noita sielujakaan. Toi saattaa jopa olla vaarallinen. Noh, se on hidas ja se yrittää lyödä. Se näyttää vähän muumipopalta. Oi, se lyö kovaa. Periaatteessa näin nyt näytä hirveen vaarallisilta. Eikä ne agroo mua, ellei mä aloita taistelun. Selvä. Massa murha peruttu. Eikä niistä tuu hirveesti sielujakaan, niin... Toi näyttää mielenkiintoista. Silta. Alhaalla varmaan jotain. Tumps. Okei, niitä on lisää. Oh, mikä ihmeen mäyrä tää. Ruttomäyrä. Siinä lähti. Jotenkin jos nulee kaksin... Darkwood Garden, no. Jatketaan sitten. Dexaa varmaan saisi kyllä pistää huomattavasti enemmän pisteitä. Vähän turhaan ehkä meni tonne noin, niin... Strenan puolelle, mutta ehkä siitä saattaa olla jonkinlainen hyöty. Sitten se antaa kantamaan näitä varusteita. Okei, jos nyt ei me häriköisi sieniä vaan
keskitytään oikeasti vaarallisiin elämänmuotoihin. Tämä kohtausta sitten se jumittaa. Hieno, täällä on koiran freimit. Koiran freimit. Sen pitäisi. Ja mä en tiedä, miksi mä saan nyt ruutupäivitystä. Mitäs muuta täällä metsässä on? Muuta kuin tämä ovi. Katsotaas nyt hetkinen. Miksi mulla on? Kyllä tämän pitäisi toimia ihan hyvin. Okei, miten mä pääsen tuonne ilman, että loukkaannun pahasti tuota sivusta varmaan. Vahva ehkä. Vaan rullataan alas. Noin. Täältä sivusta olisi päässyt. Jonkinlainen pomotappelun paikka, etenkin jos tuossa on sumuseinä heti. Ai tälläkin, tää oli lukittu ovi. Mitähän tätä paljastuu? Iso areena. Tää näyttää ihan pomotappelupaikalta. Iso asekki. Paljon asetta, jonkinlainen hautuumaa. Onpas siinä iso ase. Ei taida ihan mulle sopia. Jaha. Susi se tästä puuttukin. Se on suden ase. Aha. Tosi hieno.
vaan ihan oikeet reaktiot mulla. Paitsi blokki ei onnistu. Se hopea nuoli. Joo, älä väistä pomoa kohti. Okei. Okay. Tuo oli kyllä... No okei, okay, tossa oli oikea idea. Näköjään aika monessa pomossa, niin se on vaan sun täytyy niinku suoraan kohti rollata. Mites? Tässä on ehkä vain yksi pakollinen taistelu matkalla. Se on ihan fine. Lopeta etelämies huitominen ja ota pohvia. Ja, joku asiakas tulee perässä. Se ei oikein tykännyt, kun mä tapoin sen kaverin. Joo, nyt sitten sinne on suvun muuri. Ei armoa hopeanuolelle. Blokkasin tollasen miekän. Kauan kesti. Noniin, Soul of Thief. Ja toisella yrittämisellä meni läpi. En mä saa mun vanhat sielutkin mukaan. Harvinaista, mutta totta. Thiefi meni kaatu toisella. Tosi mulla oli ihan hyvät aseetkin, että siis siinä mielessä. Jos tätä olisi lähtenyt yrittämään niin kuin alempitasoisena, niin olisi voinut vähän olla eri juttu.
Mitähän me saatiin? Tätä taas tuli hirveä kasa romua mukaan. Sieluja tuli. Saiskohan tosta Siffistä hyvän aseen? Mietin, mä oon vähän pantanut näitä, mutta näistähän voisi saada niinku jotain kivaa. Sitten oli tää näin tää... Traverse de Abyss. Ei muuten ole yhtään mitään käsitystä siitä, että mitä toi tekee. Muuta kuin, että voi mennä Abyssiin. Miksi se sentään kysyy? Okei. Pitää nyt se sormeen sitten. 53 000. Ihan hyvä kasa sieluja. Nyt tuolla saa itse asiassa kaksi tasoa. Rupes vaan pistää molemmat teksaa. Meinaan toi mun stamina riittää, jos mä pelaan fiksusti. Jaha, mitäs täällä takapuolella on? Hornet ring. Mitähän se tekee? Boosts critical attacks. Right. Siffi kaatu siinä. Sitten tosiaan niin kun vasta tunti pelattu itse asiassa. Tässä näin ihan hyvin menee. Mutta niin joo. Jos pomo kaatuu, niin saa lopettaa. Sanoisin, että se on mulla pelisääntönä. Että jos pomo kaatuu, niin saa lopettaa. Että meillä on tää tarkoituksena täällä käydä ja käyntiinkin. Tässä on näitä pienempiä pomoja, mä oon hoidellut pois ennen kuin pitää mennä semmoiseen paikkaan, mikä on täyttä kurjuutta. Joku juoksee perässä. Hänellä oli kiire kuolemaa. 30 deksa. Koska käytän deksa-asetta, niin tää on varmaan ihan hyvä. Pistäkää kommentteihin, jos niin kun joko Fasessa tai Twitchissä täällä näin niin
Lataan ehkä jossain vaiheessa tämän niin kuin videon tuonne YouTubeen, niin merkakkaa siihen, niin kuin, että jos teillä on jotain ideoita tähän näin, miten taitoja kannattaisi kehitellä. Tai miten tästä jatkaa. Eli 3 isoa vastustajaa pitäisi hoidella. Mutta tämä on niin tämmöinen mukava pelisessio, kun sain jotain aikaiseksi, eikä jäänyt vaan niin kuin jumittaa johonkin. Mä voisin tähän lopetella ja itse asiassa niin kuin myöhemmin tänään palata tuohon Star Citizeniin. Eli siellä on Invictus Fleet Week menossa, free play. Eli jos teitä kiinnostaa Star Citizenissä, niin tällä hetkellä voi 10 päivää pelata sitä ilmatteeksi, ilman että on aloituspakettia. Ja ilmaisia aluksia on siellä paljon, niin voi niin sanotusti ottaa tyypit siitä pelistä ilmatteeksi. Se on pari kertaa vuodessa on maksimissaan tämmöinen free flight week, niin silloin kannattaa testata, että miten se oma kone kestää ja miten se on kehittynyt. Mutta tällä kertaa täältä näin, tämä oli täyttä kärsimystä, onneksi Siffi kaatu. Ja vähän ikään mukavaa pelata, mikä on vähän hassua, että eihän Dark Soulsin pelaaminen saisi olla mukavaa. Nyt oli. All right. Hyvää viikonloppua kaikille.